Hei ja tervetuloa Helsingin Kunilan kartanoon. Mä oon Myllymäen Markus Rakennuskartiosta ja minulla on ilo esitellä sinulle tämä kohde. Sinä todennäköisesti etsit asuntoa, joka on uusi, edullinen, laadukas ja Helsingissä. Mutta tiedätkö mitä? Sinä voit lopettaa sen etsinnän. Sä oot löytänyt sen kohteen. Tuolla alhaalla on painike asuntoarvonta. 23. perjantaina me arvotaan tämän kohteen kaikki 67 asuntoa. Voit varmistaa oman asuntosi vain osallistumalla tuohon arvontaan. Sen vierestä löytyy painike hinta. Sinä varmaan mietit, että miten nuo voi rakentaa tähän hintaan näitä kämppiä. Siellä sivuilla me kerrotaan, kuinka tämä rakentaminen tähän hintaan on mahdollista. Tiesitkö, että yli puolet alle 200 000 euroa maksavista uusista asunnoista Helsingissä on tässä kohteessa? Mieletöntä. Sen vierestä löytyy painike talo. Siellä me kerrotaan kuvien, videoiden, tekstien avulla lähes kaikki tarpeellinen tästä kohteesta, ainakin ne ydinfaktat. Sen vierestä löytyy painike tekijät. Siellä on ne yritykset, jotka on meidän mukana tekemässä tätä mahtavaa kohdetta sinulle. Kaiken tämän kahlaamisen jälkeen pyytäisin vielä, että meet tuonne alas. Siellä on kohdeesite ja sisustusesite, joista löydät kaiken tarpeellisen tiedon, jotta voit tehdä ostopäätöksen tästä kohteesta. Saat ne käyttöösi syöttämällä sähköpostiosoitteesi tuohon alla olevaan kenttään. Tuonne noin. Jos sulla jäi tämän jälkeen vielä paljon kysymyksiä mieleen, niin tuolla alhaalla on 5 aivan upeaa ihmistä. Ne haluaa auttaa kaikissa kysymyksissä, mitä sinulla on tästä kohteesta. Oletko valmis? Ole rohkea ja tartu tilaisuutta.